ne hylsyt ottaa talteen. Ja sillä pöyrä kuolee 100 metriä. No niin, ei se muuta. Ysiringin sisällä oli mole. Mullahan on tikka T3. Kaliberi on 6,5 kertaa 5,5. Ja sitten on kiikarina on tommonen purris 3-9 suurenne. Sehän on ihan hyvä. Pystyy lintua ampumaan pitkälle matkalle 105. Hylsyt ottaa talteen, niin saa laata sitten lisää. Nyt on kohistuslaukaukset ammuttu ja on taas se aika vuodesta, kun ollaan täällä peuroja jahtaamassa Salon takamailla. Luvassa on kyttäysmetästystä kopista käsiin sekä myös ajometästystä. Tähän väliin käydään katsomassa vähän aiempien vuosien jahtitilanteita. Just olit sanomassa, että missä ne viipyy. Niinhän minä olin ja sieltähän se tulla tupsa. Ei voi muuta sanoa, että mahtuvat viiliksi. Terveisiä Taivalkoskelle. Ja kiitoksia. Tervetuloa Koskelle. Kiitos, kiitos. Ei ole taivaalta koski vaan. Ei, kyllä. Tässä suunniteltiin, että mihin ollaan lähdössä. Moro. Mihin ollaan lähdössä. Ja kun minä tunnen näitä paikkoja, niin lähdetään johonkin passittamaan. Koiran kanssa kokeillaan tänä päivänä. Kyllä me varmaan huomenna koiran kanssa kokeillaan. Kokeillaan koiran kanssa. On täällä yksi tai kaksi on ajokoiraa, semmoista mäyräkoiraa, ajavaa koiraa on. Niitten kanssa kokeillaan. Eilen tähän me peuroja nähtiin toistakymmentä. Täällä on 150 peuran luppaa on täällä. Yhteen passi aina yhden savi ampua. Ihan hyvällä fiiliksellä lähdetään taas peuran pyyntiin. Nyt siirrytään passipaikalle. Nyt on passiketjuun päästy tänne ja levittäytty tähän pellon laitaan ja ajo lähtee tässä ihan näillä näppäimillä liikenteeseen. Koirat on päästetty irti ja sitten vaan odotellaan ja pitää toivoa, että kohille tulisi. Mahtavat fiilikset taas. Passissa ollaan törrötetty täällä ja äsken kuului tuolta eri suunnasta laukaus, että johonkin kohtaa passiketju ainakin joku peura on juossut. Me jäädään vielä oottelemaan tänne ja kuulostellaan. Kuinka pitkään me ollaan puolitoista tuntia varmaan tässä passissa oltu ja ne pari ajoa vissiin otti tuolla ja 3 laukausta kuului tuolta vähän eri suunnalta ja tässä nyt lähdetään sitten tuonne autolle ja suunnitellaan sitten seuraavia ajoja. Saarikoskelta päin. Valko mun mielestä haavoittuu. Jos tulee muita, saa muita. Miten Mikael on mennyt? Nälkähän tuo tahtoo. Onko ollut kylyn? Oh.
Mistä tämä kysymys johtuu? Vielä vaatetta. Seuraava suunnitelma. Pyydetään haavakko pois. Siinäkö oli äskeisessä ajossa tullut haavakko? Niin joo, äskeisessä ajossa yksi nuri ja yksi haavakko tuli vielä. Pyydetään nyt se pois tuosta metästä. Muuta ei ammuta kuin se haavakko nyt. Etujalka on poikki ja suolet kuulemma roikkuu pihalla. Joo, no niin, kokkelen pyytää se pois raanakkosta. Tuossa kuusikossa luultavasti on raanakkopeura ja nyt nuotilta lähettiin ja jakkaannuttiin piiritetty tuo mehtä ja sinne lähti miehet sitten perään. Ja saatiin tämmönen paikka tässä, mihin mahdollisesti sitten saattaa tulla se. Jos ei olisi sitten kyykähtänyt jo tuonne mehtaan, aika pahasti se on vissiin haavoittunut. Nyt ainakin mäyräkoira haukkuu tuolla peuran jälkeen perässä. Melko likeellä, että onkohan peräti sitten mennyt jo tie yli. Vai onko jäänyt tuon metän laittaa? On se ihmeen pitkälle tullut. On melko pitkästi tullut, en tiedä, varmaan se on ollut se sama peura, mikä oli jäljet tuossa tiessä, minne auto jätettiin parkkiin. Tuolla on miehet tiellä nyt. On varmaan tullut se raanakko tuon asfaltitien yli. 2 kilometriä tullut. Melko pitkästi on tullut. Mutta saatiin haavakko kumminkin. Näin. Pois kuleksimasta. Niin, kuusi metrin päästä se mosso. Siinä oli tie välissä. En minä sitten käynyt. 2 tervettä tuli kanssa. Minä olin semmoisen 30 metriä. Vaikka oli puhe ampua tuo raanakko. Ei ammuta muita. Mitä Pasi seuraavaksi? Minä en tiedä mitä minä. Kai me ollaan vielä muutama ajo tässä. Yksi ajo. Sitten lähdetään iltakytiikselle. Kävästään iltaistumassa siellä. Koirat lähtee tuolta kilometrin päästä tulemaan tänne päin. Tässä on semmoinen vähän isompi mehtä tuossa. Levittäydyttiin tähän pellon reunan päästä. Isäntä jäi tuonne, Mika ja Raimo meni pikkusen tuonne päin. Peurojen oletettu tulosuunta tuolta tai sitten ne tulee tuolta peltojen yli ja tuossa on tuo tie, tulee sen tie yli. Tänne päin ne on tulossa, kun tuolta ne koirat tullut. Otetaan tämä yksi ajo vielä ja sitten kai me lähdetään iltakytiikselle. Käydään iltaistumassa tuolla kytiskopissa. Kopissa, jos tästä ei tule mitään, mutta käydään kuitenkin siellä kojussa istumassa hämärään asti. Istutaan. Tuolla kai menee yksi peura. Ei vittu, mä oon niin kaukana. Tuolta tuli. Nyt ampumaan. Olokka oli suuremmassa niin pieni. Joo, tästä. Mä tunteroin seistiin tässä passissa.
tuolta meni liian kaukaa meni sitten, kun sieltä meni 3 peuraa. Sitten tuossa 100 metrin päässä kävi, ei nyt tai 100 metriä olla, siinä kävi 2 peuraa kävi siinä. Jätin ampumatta. Nyt sitten lähdetään Kytikselle istumaan ja siellä istutaan pimeään asti. Sitten katsotaan, se on tältä päivältä selvä. Huomenna jatketaan. Minne me nyt ollaan matkalla? Lähdetään nyt tuonne Kyttäyskopille vielä täksi illaksi. Tuonne pimeeseen asti ollaan ja 3 eri koppia miehitetään ja toivotaan, että sinne joku peura käppäilisi syömään. Nyt on Kyttäyskoppiin saavuttu ja tämän näköiset maisemat on tästä kopista. Vähän huonosti näkyy, mutta tuosta ampujan luukusta näkee sitten vähän paremmin. No niin, nyt ollaan ensimmäinen kyttäysilta tässä mökissä ja tästä on kuulemma saatu tänä vuonna peuroja. Katsotaan mitä tämä ilta meille antaa, että pimiä alkaa olla jo, että näkee sitä ampua. Kumminkin kiikarit sen verran valovoimaisia, niin siellä meillä on ruokapaikka ja matkaa on se reilu 450 metriä. Että katsotaan mitä sitä alkaa näkymään. Siinä on 3 mökkiä meillä on nyt. Tai 3 koppia on miehitetty, että katsotaan mitä muissa paikoissa tapahtuu. Puolisen tuntia ollaan nyt istuttu täällä ja ei ole näkynyt mitään. Pimme alkaa tulemaan. Tai ulkona näyttää aika hämärältä. Hiljasta ainakin toistaiseksi. Me jatketaan täällä istumista, mutta käydään tässä välissä katsoa, että miten Mikala menee. No niin, tässä mulla on ikkuna tässä raollaan tuossa, niin laukaushan tuolta kuuluu tuolta toiselta kopilta, että en tiedä, olisiko se joku jo päässyt ampumaan sitten. Mielenkiinnolla odotella, että tuleeko soittoja tai viestejä, että täällä olisi kaatu. Kerrotko eka mikä on tapahtunut? Siellä isäntä on peuraa ampunut. Se oli semmonen aukea pelto, pellon reunassa oli tuo kytiskoju. Siinä pääsi peuraa ampumaan, siitä tulee niin paljon verta. Se juoksee eteenpäin, niin se pitää sitä lähteä kahtomaan. Vissiin huonosti sattunut kerta tulee. Ei oo jäänyt siihen jalansijoille. Raimo alkoi tulla hakemaan, niin lähdetään siitä. Katsellaanpa sitten siellä. Semmosia oli, että toisella paikalla oli isäukko ampunut peuraa ja verta tullut helvetisti. Ja lähdetään kahtomaan. Pojat tulee hakemaan minut nyt tästä kojulta ja huomenna varmaan sitten kytishommat jatkuu näillä näkymin. Niitäkö ne seurasi tässä? Niin, mä äsken niitä seurasin. Niin kuin mä näyttää, kun silmät vilahti. Sitäkö nää nyt hei lähet? Ei mullakaan ollut. Oli mullakin näköä vain. Supikoira tuli siinä syönnyksellä. Missä päin sä kävit? Ajat tätä pellon reunaa tuonne ja sitten pellon reunasta niinku joku vajaa 100 metriä tuonne oikealle, niin siitä se meni se. Sitä lähtee yksi semmonen oja tuonne päin, sitä ojaa pitkin.